Olet sydämellisesti tervetullut tänä kauniina syyskuisena iltapäivänä tänne aivan hulppeaan Luoma-ahon kyläläisten kylätaloon. Pätkä Johanneksen evankeliumista. Nähdessään Jeesuksen kävelemässä, Johannes sanoi, katso, Jumalan karitsa. Kun ne kaksi opetuslasta kuulivat, mitä hän sanoi, he lähtivät seuraamaan Jeesusta. Jeesus kääntyi ja nähdessään heidän seuraavan, hän kysyi heiltä, mitä te etsitte? He vastasivat hänelle, rappi, se on käännettynä opettaja, missä sinä asut? Hän sanoi heille, tulkaa katsomaan. Niin he menivät ja näkivät, missä hän asui, ja viipyivät hänen luonaan lopun päivää. Silloin oli noin 10 tunti. Andreas, Simon Pietarin veli, oli toinen näistä kahdesta, jotka olivat kuulleet, mitä Johannes sanoi, ja seuranneet Jeesusta. Hän tapasi ensin veljensä Simonin ja sanoi hänelle, me olemme löytäneet Messiaan. Se on käännettynä Kristuksen. Ja Andreas vei hänet Jeesuksen luo. Jeesus katsoi häneen ja sanoi, sinä olet Simon, Johanneksen poika. Sinun nimesi on oleva Keefas. Se on käännettynä Pietari. Ja vielä suomeksi, kun käännetään, niin mennään sanaan kallio. Seuraavana päivänä aikoessaan lähteä Galileaan, Jeesus tapasi Filippoksen ja sanoi hänelle, seuraa minua. Filippos oli Betsaidan kaupungista, kuten myös Andreas ja Pietari. Filippos tapasi Natanaelin ja sanoi hänelle, me olemme löytäneet hänet, josta Mooses laissa ja profeetat kirjoissaan ovat kirjoittaneet, Jeesuksen, Joosefin pojan Nasaretista. Natanael kysyi häneltä, voiko Nasaretista tulla mitään hyvää? Filippos vastasi, tule katsomaan. Kun Jeesus näki Natanaelin tulevan luokseen, hän sanoi, tässä on oikea israelilainen, jossa ei ole vilppiä. Sivun käännös. Natanael kysyi Jeesukselta, mistä sinä tunnet minut? Jeesus vastasi, ennen kuin Filippos kutsui sinua, minä näin sinut viikunapuun alla. Natanael sanoi Jeesukselle, rappi, sinä olet Jumalan poika, sinä olet Israelin kuningas. Tässä oli tämmöinen ketjureaktio. Yksi oli löytänyt, kertoi toiselle, minä olen löytänyt. Seuraava meni, kertoi seuraavalle, minä olen löytänyt. He olivat kaikki löytäneet Jeesus Nasaretilaisen, Messiaan, Kristuksen. Ja siitä on kysymys tämänkin päivän musiikkitilaisuudessa. Me, jotka täällä nousemme laulamaan tai soittamaan, me voimme kaikki sanoa, minä olen löytänyt. Minä olen löytänyt vapahtajan Jeesuksen elämääni. Ari ja Sara Ojajärvi tuosta tien toiselta puolelta tulevat aloittamaan ja kertovat ehkä jotakin, miten ovat löytäneet nämä laulut, mitä aikovat tänään täällä esittää. Sitten sen jälkeen Maria ja Jaakko Kanervikko-aho, eli äiti ja poika, musisoivat viulun ja pianon kanssa. Ja siinäkin varmaan saadaan kuulla vähän niistä valituista kappaleista. Sitten sen jälkeen Kristoforos tulee tänne laulamaan porukalla ja sitten Maija-Liisa Noppa laulaa pari laulua sitten soolona tässä itseään itse säästäen. Ja jos jollekin on epäselvää, kun me ollaan niin vanha porukka, ettei aina tule mieleen esitellä, että ketä Kristoforokseen kuuluu, niin minä olen Aino Kanervikko-Aukataja ja sitten meillä on siis Maija-Liisa Noppa on mukana tässä, Tellervo Saukko ja Timo Kataja. Ja me yhdessä ollaan sitten tämä Kristoforos. Mutta tämän pidemmittä puheitta niin päästetään Ojajärven perheyhtye Framille ja
sitten jos lapset väsähtää, niin voi mennä vaikka pikkuleipää syömään. No hei kaikille. Onpas täällä yllättävän paljon väkeä. Ihan kiva nähdä, että meidän taloa käytetään tällä tavalla myös. Et mä oon itse oltu tässä aika paljon tekemässä silloin alkuvaiheessa jossain vaiheessa niin auttamassa ja rakentamassa. Et hyvä, että kylätalo pääsee tällaiseenkin toimintaan mukaan. Ja me lauletaan tänään aika monta pasunoiden laulua. Tultiin siihen tulokseen. Eikö ollut? Ei ollut yhtään. No. Miten meillä päädyttiinkään? Tarkoitus oli, että sieltä vaan nyt niin sanotusti paremmat ja helpot laulut, mutta tänä aamuna kun kotona katsottiin, niin yllätys, nehän muuttukin aika lailla. Joo. Ja voitte kuvitella, että meillä on tämmöiset ihanat lapsukaiset, 6- ja 2-vuotiaat, niin ei siinä hirveästi harjoitella ja tehdä kaikkea ylimääräistä, että se arki pyörii siellä. Mutta yllättävän mukavasti harjoiteltiin tänään ja ei ollut ollenkaan niin kauheaa kuin ja kaoottista kuin oltaisiin voitu olla. Mutta kiva päästä laulamaan. Tämä on ensimmäinen laulu, Lasse Heikkilän sävel ja sanat Anna-Mari Kaskisen, eli sillä tavalla ei ole pasunaa laulu, mutta mä tykästyin tähän lauluun aikoinaan ja esitin sen silloin pasunan ryhmälle ja muutaman kerran mä sain sitä laulaa. Mutta nyt sitten kun itse laulelen ja Saran kanssa on laulettu, niin mä tykkään siitä laulaa. Siinä ei välttämättä ole, miten me ollaan ehkä totuttu. Monesti puhutaan, että evankelioiva laulu. Tässä on enempi jätetään niin kuin kuulijalle pohdittavaa. Monesti nämä asiat on semmoisia pohdittavia, avoimia ja me koemme niitä asioita eri tavalla. Mä tykkään tästä laulusta myös sen takia ihan sanojenkin puolesta. Mutta me laulamme sen. Turhaa tässä nyt selitellään hirveästi. Että lähdemme uudelle tielle. Niin. Lähdemme uudelle tielle, yhdessä vaeltamaan. Jokainen mukaansa ottaa itsensä kokonaan. Takana varhaiset vuodet, edessä tuntematon. Lävitse seikkailu monen, tietämä käytävä on. Uudelle tielle, joukossa taivaltamaan. Löytyykö matkalta mitään, näemmekö toisen maan? Yhdessä jakaa nyt saamme löydöt ja kysymykset. Jos kuljeta voimin mielin, matkalla lannistuen. Jos ajattelee sitä tämän päivän teemaa, että se löytyi, niin kyllähän se Jumala aika ihmeellinen on, että mekin on löydetty toisemme. Kyllä se on mun mielestä, Katajan Timo niin hyvin sanoi, kun se näki meidät ensimmäisen kerran, että nyt hänkin uskoo ihmeisiin. Ja mun mielestä se on aika hyvin sanottu, kun että kauas mentiin ja lähelle tultiin. Ja kyllä se varmaan niin Jumalalla on ollut kyllä ihan sormet pelissä siinä asiassa. En malta olla sanomatta, kun Sara on kuulemma vanhemmilleen sanonut, että ei 200 kilometriä lähemmäksi vanhempia niin kuin asumaan. Nythän on 200 metriä. Joo.
tässä ollaan ihmeellisesti elämässä menty eteenpäin. Seuraava laulu on, tämä tuli meille toiveena, kun oltiin viime viikonloppuna laulamassa syntymäpäivillä. Tämä on Pasunoitten laulu. Ja itse asiassa tämä on oikeastaan aika kiva laulu. Tämä on tuo veli-Matti Luoman sanoittama ja säveltämä laulu. Enkä mäkään olisi muistanut tätä, mutta tässä on aika hyvä tarina siitä, että mitä tämä elämä on meille, jotka täällä kuljetaan. Täällä taivaan kannen alla elämäni kuljen vaan. Olen onnen kerjäläinen vaparoiden taivalla. Mutta matka vielä jatkuu päivään viimeiseen. Mutta matka vielä jatkuu, kunnes näen Jeesuksen. Tiedän Jeesus kerran mursi synnin vallan kuolemaan. Pelastuksen päivän piirsi verellänsä sydämiin. Mutta matka vielä jatkuu päivään viimeiseen. Mutta matka vielä jatkuu, kunnes näen Jeesuksen. Vaikka virheeni on mulla ja niin usein lankeaan, isän eteen saan mä tulla, syntini kun tunnustan. Mutta matka vielä jatkuu päivään viimeiseen. Mutta matka vielä jatkuu, kunnes näen Jeesuksen. Niin kuin muuttolintu lentää tänne kauas pohjoiseen. Sinun luoksesta don rientää, sinun luokses taivaaseen. Mutta matka vielä jatkuu päivään viimeiseen. Mutta matka vielä jatkuu, kunnes näen Jeesuksen. Kunnes näen Jeesuksen. Kunnes näen Jeesuksen. Muutaman kerran uutta laulua harjoiteltu kotona. Tosiaan Tuuli kyllä aika hyvin osaa. Niin kuin päivä lohitseni kiirehtää.
en malttanut tuossa lopussa kerrata sitä vielä. Saralle pieni yllätys. Ja kyllähän tässä niin kuin tärkeimmän asian edessä ollaan, että jos ei sitä sydämessä ole sitä Jeesusta ja sitä uskoa ja rakkautta siihen turvaa, niin kyllä se varmaan aika kolkkoa on. Että kyllä näitä asioita kannattaa miettiä ja pohtia, eikä ainakaan ohittaa liian kevein perustein. Pitäis me neljä luvattiin laulaa, kolmesta puhuttiin, mutta neljä luvattiin laulaa. Mikä me otetaan vielä? Elikkä yksi vielä? Niin. Tämä teema on ollut nyt näitä matkalauluja, niin otetaan semmoinen minun, miksei Sarankin, mutta jo minun nuoruuden aikainen laulu, jota monesti kotona tuli soitettua ja laulettu. En tiedä niinkään, onko sitä esittänyt. Ehkä nuorisokuorossa joskus Timon aikana, en muista, siitä on niin kauan, mutta nuoruuden aikaisia lauluja kumminkin, tämmöinen kuin Olen matkalla vain. Mä uskon, että monet teistä osaa sen ja saa tulla mukaan laulamaan, niin kuin meidän poika Aatos äsken tuli tuossa. Rohkeasti vaan sitten mukaan, jos tuntuu siltä. Olen matkalla vain, laulan kulkiessain. Laulun aiheena on mulla vapahtajain. Tämä taistojen tie, läpi kyynelten tie. Mutta matkan pää, kaukaa jo hämättää. Jeesus lauluni on. Saa sillä käyn taivoon, mutta lauluni soi, mikä estää sen voi. Laulan Herralle, laulan mestarille, Jeesus lauluni on, Jeesus lohduttaa, Jeesus vahvistaa. Hetki kun saa, taivas kun aukeaa, laulu kirkkaammin luonansa voi kajahtaa. Maahan kaipaa mä en, näen vain Jeesuksen, joka osti mun. Tervehdys meidänkin puolesta. Tässä mainoksissa kyllä oli mun mielestä vähän sille väärässä järjestyksessä meidän nimet. Olisi pitänyt olla, että Jaakko ja Maria Kanervi Kuoho, koska Jaakko on varsinainen esiintyjä ja minä olen vaan säestäjä. Meiltä toivottiin jotakin kaunista
klassista tai hengellistä. Nyt tulee sekä että. Tässä vaan tulee se ongelma, että viulistihan soittaisi melkein mitä vaan, mutta säästäjältä ei ihan kaikki luonnistu. Eli me aloitetaan varmaan kaikille tutulla Lasse Mortensonin Myrskyluodon Maijalla, joka sinänsä kyllä sopii ihan hyvin näihin Saran ja Arin laulujen jatkoksi, koska jos puhuttiin paljon tämmöisestä matkasta ja vaelluksesta täällä maan päällä, niin siitähän oikeastaan tämä Myrskyluodon Maijakin kertoo. Tiedätte monet varmasti tarinan siitä, miten oli kova elämää se ulkosaaristossa, niin lähdetään sillä liikkeelle. Otetaan kaksi laulua, joista ensimmäinen on näitä meidän Israelin tuliaisia. Mehän oltiin Israelissa lähetystyössä kaikkineen reilu 6 vuotta, ja Jaakkokin on siellä tuon viulunsoiton aloittanut.
nyt juuri tänä viikonloppuna vietetään juutalaista uutta vuotta. Ja tähän syksyn juhla-aikaan liittyy myös hyvin oleellisesti tiettyjä semmoisia rukouksia, jotka synagogassa luetaan, on jo siellä Jeesuksen ajoista lähtien luettu. Ja tämä kappale, joka me esitetään, tämä on nimeltään Avinu Malkeinu, isämme, kuninkaamme. Ja tämä on semmoinen Jumalalle osoitettu rukous, jossa hyvin vapaasti rukoillaan meidän isämme ja kuninkaamme, että kuule meidän rukouksemme. Me ollaan tehty syntiä sinua vastaan, mutta ole sinä meille oikeamielinen ja armahtava, koska meillä ei ketään muuta ole, sinä meidät pelasta. Toinen kappale sitten, joka me otetaan, on varmaan monille teistä tuttu, käännä katseesi Jeesukseen. Ja siinä missä sanoissa, käännä katseesi Jeesukseen ja hiljenny Herrasi eteen, siinä rakkauden Herran Jeesuksen saa syntinen osakseen. Tässä oikeastaan kahteen lauluun tietyllä tavalla tiivistyy myös meidän lähetysura siinä mielessä, että kun me juutalaistyössä oltiin, niin juutalainen kansa kyrkoilee pelastusta ja armoa, mutta mistä se löytyy? No se löytyy Jeesuksesta. Ja sitten me saatiin olla siellä kertomassa. Eli Avinu Malkeinu ja sitten käännä katseesi Jeesukseen. Thank you.
Me aloitetaan kans nyt sitten Pekka Simojoella, kuinka ollakaan, meidän monen suosikki, kahden maan kansalainen. Tämä pieni maa jalkojen alla, taivas suunnaton päällä pään. Ovat seuranneet koko matkani ajan. Tämä pieni maa kaikkialla, ystäväni on, tänne jään. Kunnes askeleen vievät yli viimeisen rajan. Ja pidät mulla samaa. Katsellani taivasta tavoitan, tiedän minne matkaani tehdä saan. Olen kansalainen kahden maan, jalat pidän mullassa maailman. Katsellani taivasta tavoitan, tiedän minne matkaani tehdä saan. Olen kansalainen kahden maan. Olen tuntenut tuulen tuoksun, kuullut aaltojen paulinan. Olen nähnyt sen, kun sataa valkoista lunta. Olen huomannut ajan juoksun, nähnyt varjojen kasvanan, mutta pelkään. Katsellani taivasta tavoitan, tiedän minne matkaani tehdä saan. Olen kansalainen kahden maan, jalan pidän mullassa maailman. Katsellani taivasta tavoitan, tiedän minne matkaani tehdä saan. Olen kansalainen. Työni teen, itken ja nauran, raivan peltoni, kynnän maan. Raumat siemenen, kylvän riitaan ja sotiin. Kerran paikalleen lasken nauran, kerran viljani korjataan. Silloin tiedän sen. Seuraava laulu taitaa olla sieltä Israelin maalta myöskin kotoisin, mistä oli tuo Marian ja Jaakon yksi kappale. Hän suuri on Messiaamme. Thank you.
Seuraava laulu ei sitten ole Pekka Simojokea eikä edes israelilainen laulu. Ansioton rakkaus. Mehän ei olla kukaan millään omilla konsteilla, keinoilla, paranteluilla voitu saada sitä rakkautta osaksemme. Se on Jumalan yksipuolinen valtava lahja. Hän uhrasi ainoan poikansa. Ettei yksikään, joka häneen uskoo, hukkuisi, vaan saisi iankaikkisen elämän. Sinun luoksesi, silloin tulin viimein kotiin.
moni sitä pakenee, luulee ettei riitä se, mitä antaa rakkaus Jeesukseen. Pakenin myös minäkin, kauas juoksin, pelkäsin, mut yksi vain, kutsui takaisin. Ansioton rakkaus minun osakseni, kelvoton sai arvon pesti likainen puhtaaksi. Etsinyt sai löytää sinun luoksesi, silloin tulin viimein kotiin, kun minut ansioton rakkaus kohtasi. Meidät luotiin maailmaan, Luoja kutsuu omiaan, tahto antaa täyden elämään. Ansioton rakkaus minun osakseni, kelvoton sai arvon pesti likainen puhtaaksi. Eksynyt sai löytää sinun luoksesi. Silloin tulin viimein kotiin, kun minun ansioton rakkaus kohtasi. Silloin tulin viimein kotiin, kun minun ansioton rakkaus kohtasi. Nyt sitten Maija-Liisalla on pari laulua ihan soolona. Maija siirtyy tuonne pianon taakse ja me kuulijan paikalle. Oikein hyvää päivää jokaiselle täällä ja iltapäivää ja Jumalan rauhaa. Nämä kaksi laulua on oikeastaan semmoinen, joka on ollut mun mielessä jo jonkun aikaa. Ja ensimmäinen laulu voi olla tämmöinen kuin Ilta lakeudella. Ja mä oon itse asunut lakeudella, asutaan me kaikki, mutta tuolla Seinäjoella jo 20 vuotta. Ja tämä laulu on musta tosi kaunis. Kertoo siitä, ilta saapuu hiljaa ylle lakeuden. Siipensä suojaan sulkee haat pihamaat. Vain kirkas tähti taivas loistaa valoaan ja alla tähti taivaan sydän hiljaa. Tänäkin hetkenä, tässä musiikkihetkessä, meidän sydän saa hiljentyä ja saamme olla kuulolla, mitä taivaan isä haluaa laulujen ja ajatusten kautta tuoda. Ilta saapuu hiljaa. Siipeissä suojaan sulkee haat pihamaat, vain kirkas tähti taivas loistaa valoaan, ja alla tähti taivaan sydän hiljentyy. Monta kysymystä nousee mieleen hiljaiseen, on yllä tähti taivaan, paljon suurempaa, niin usein turhaa tavoittaa, vain tämän hetken omistaa. Sylissä pohjan maan hän suojaa omiaan, tämä kansa pohjan maan. Taipumatta aina.
Ja toinen laulu. Toinen laulu on Simojoen. Tämä laulu oli minulla silloin, kun oli tämä korona. Korona oli ja ei päässyt mihinkään laulamaan eikä mitään ollut musiikkijuttua oikeastaan, niin oli aika sydän tyhjä välillä. Ja sitten mä rupesin harjoittelemaan vähän pianon kanssa ja laulelemaan. Ja tästä laulusta tuli mulle semmoinen tärkeä ja ehkä omassakin elämässä on ollut viime aikoina paljon semmoisia asioita, että on niin kuin kysellyt sitä taivaan isää, mitä kaikella on tarkoitus, mutta kuitenkin hän pitää meistä huolta. Mutta silloin, kun ei taakkaa enää pysty kantamaan, juuri silloin isä kantaa lastaan. Et tänäkin iltapäivänä hän kantaa meitä jokaista ja sinua. Jos vaikka ollaan musiikkihetkessä, niin voi olla viritys vähän alhaalla jostain syystä elämässä. Ja hän kantaa sinua ihan näissä kaikissa asioissa niiden yli. Minä tiedän, miltä tuntuu, kun ei enää jaksakaan. Kun se kaikki, mihin luottaa, hiljaa riisutaan. Meillä monesti riisutaan elämästä asioita, jotka on varmaan ihan taivaisen mielestä hyvä, että ne putoaa meiltä pois. Ja hänen kirkkautensa saa tulla yhä enempiä kirkkaana meidän elämään ja me voidaan sitä valoa välittää tähän maahan. Minä tiedän, miltä tuntuu, kun ei enää jaksakaan. Kun se kaikki, mihin luottaa, hiljaa riisutaan. Minä arvaan ajatukset, joita mielessäsi käy. Kun ei valon pilkahdusta edes tunnelissan näy. Mutta silloin, kun ei taakkaa enää pysty kantamaan, juuri silloin isä kantaa lastaan. Minä tiedän, miltä tuntuu, kun ei laulu enää soi. Kun on vuodet vieneet ilon, eikä mikään inspiroi. Minä tiedän, mitä on, kun jalat juuttuu rutiiniin. Eikä sydämessään enää edes usko unelmiin. Mutta tiedän, että silloin, kun ei sinun lapsiltasi tule puuttumaan, eikä öljy sinun lampussasi lopu milloinkaan. Sillä Herra kulkee rinnallasi halki mustan maan. Älä pelkää, usko ainoastaan. Eikä leipää sinun lapsiltasi tule puuttumaan, eikä öljy sinun lampussasi lopu milloinkaan. Sillä Herra kulkee rinnallasi halki mustan maan. Älä pelkää, usko ainoastaan. Seuraava laulu on sitten myöskin väsyneille. Juha Tapion Väsyneet maan. Näinä aikoina on paljon ahdistusta ja pelkoa ja väsymystä ihmisten mielissä ja sydämissä.
mutta onneksi on yksi, joka haluaa kulkea vierellä ja kantaa taakat. Kaiken keskellä me kuitenkin haluamme elää tämän päivän rohkeasti. Kyllä. Taivaissa meitä auttaa siinä. Jokaista meitä. Taistelivat täällä ennen meitä. He sytyttivät soihdut pimeään. He vaelsivat mestarimme teitään.
vaikka moni maksoikin sen hengellään. He ahersivat työssään käsin herkin. He uneksivat maasta vapauden. He jättivät näin meille esimerkin, joka loistaa. Suoralla tämä meidän tilaisuus ja ikään kuin semmoisena pienenä saarnavirtenä ennen Martin loppusanoja, niin laulamme erään ystävän toivelaulun. Hiljaa,
Teille kaikille. Olemme saaneet tänään olla mahtavassa musiikkijuhlassa. Nämä laulut ja kaikki on puhutellut meitä varmasti, laulun sanomat. On ilo saanut olla mukana täällä. Minä kyllä olen ensimmäistä kertaa käymässä tässä salissa ja olin yllättynyt, että tänne Luomaaholle on tällainen rakennettu oman kylän talo, jossa saadaan kokoontua erilaisissa tilaisuuksissa. Ja mikä se hienompaa, kuin on hengellinen tilaisuus ja tällainen konsertti. Täällä on mahtavaa olla mukana. Kiitos teille laulajat ja soittajat meidän kaikkien yleisön puolesta. Te osaatte nämä asiat. Mä Kristoforoksen tunnen jo hyvin kaukaa, 10 vuosien takaa. On ollut aina ilo kuunnella heidän lauluaan. Siinä on sanoma, joka koskettaa. Samoin näiden ystävien laulut ja soitot,
mitä on kuultu, niin on ollut ilo olla tässä mukana. Jumalan palvelukseen on aina kuulunut kautta aikojen laulu ja musiikki. Voimme Raamatusta lukea erilaisia kohtia, joissa kerrotaan, miten paljon siellä oli monenlaisia soittimia. Siellä oli kielisoittimia, siellä oli rummut ja kaikenlaiset soittimet, joita tänä päivänä ei edes tunne ja näe usein näitä soittimia. On ilo ylistää Herraa kiittäen ja ylistäen ja laulaen ja soittaen. Se on Jumalan tahto. Psalmissa 100 sanotaan näin, että käykää hänen portteihinsa kiittäen, hänen esikartunoihinsa ylistystä veisaten. Ylistäkää häntä, kiittäkää hänen nimeänsä, sillä Herra on hyvä. Hänen armonsa pysyy iankaikkisesti ja hänen uskollisuutensa polvesta polveen. Se on mahtava tällaista Jumalaa palvella ja tuntea hänet, ylistää häntä, kiittää häntä. Hän on armoistuimella, hän antaa anteeksi. Me kaikki teemme joskus virheitä ja saatamme langeta, mutta meillä on vapahtaja Jeesus Kristus, joka on armoistuimella. Erään kerran minua puhutteli ihan tällainen, joka ei ollut niin ilon aihe minulle, mutta se koitui minulle siunaukseksi. Kerron teille, ehkä joku kokee ihan samalla tavalla, tai on kokenut saman asian kuin minäkin. Meillä oli kesäjuhlat Sion temppelissä, ja työtoverini tai kollega Martti Kalliopää oli tuona kesäjuhlilla meillä vieraana puhujana. Martin kanssa tulimme tutuksi jo Helsingin ajoilta, ja tuolla viikolla meillä oli useampia tilaisuuksia. Sunnuntaina meillä oli kaksi tilaisuutta, oli päivällä Jumalan palvelus ja sitten iltatilaisuus. Ja kun tuolla päivätilaisuudessa olimme, niin eräät ystävät pyysi meitä käymään heillä kylässä. Sanoi, että tulkaa kaksi Marttia meille kylään tässä väliajalla. No, me luvattiin totta kai mennä käymään, ja siinä sitten kaikenlaista oli. Olimme vähän myöhässä siitä aikataulusta, kun me lupasimme sinne mennä. Ja sitten lähdimme, ja minä ajelin menemään siinä, ja miten ollakaan, siellä yhtäkkiä oli poliisisetä ja pysäytti minut. Ja sanoi, että tulepa tänne autoon. Ja sanoi, että mihin oli näin kiire. Tässä on 80 kilometrin nopeusrajoitus ja sinä ajoit yli 100. Minä ihmettin, että menikö se nyt niin lujaa jo se auto siinä sitten. Minä istuin sinne sitten ja tietysti vähän peissäni meni ja vilkuili, että näkeekö kuinka monet, että nyt se helonta ja pappi viedään tuonne mustaan maijaan. Siinä minua kuulusteltiin sitten ja kyseltiin, miksi näin lujaa piti ajaa. Ja siinä keskusteltiin ja ei mulla ollut paljon sitten siinä puolustamista. Se oli ajettu, mikä oli ajettu niin lujaa. Ja hän sanoi, että kuule, nimismies ottaa sulta kortin pois, kun sä ajat tällä tavalla. Mä sanoin, että ei se ota, että me ollaan hyviä kavereita hänen kanssaan. Siitä kun hän jutteli, niin mä sitten sanoin, että kuule, etkö sä voi armahtaa, että kun Jumalakin armahtaa ja antaa anteeksi. Niin katsoi mua vielä pitempään ja sanoi, että kuule,
ei mulla ole valtuuksia antaa anteeksi. Ja toiseksi vielä, että ajot niin lujaa, että ei mulla ole halujakaan antaa anteeksi. Ja niin se rupesi kirjoittamaan sitä sakkolappua siinä ja antoi sen minulle. Ja minä menin häpeissäni autoon ja kyllä me sitten ehdimme sinne kyläpaikkaankin. Ja Martti sanoi sitten mulle, että kuule, ei sanota tätä Railille. Mä lupasin, että ei sanota, ollaan. Ja miten ollakaan sitten. Siitä on niin pitkä aika, että laskut käytiin maksamassa sille pankin tiskille. Ja Raili meni tuolla kertaa sitten maksamaan laskuja, mitä oli tullut. Ja hän tuli sieltä ja sanoi mulle, että kuule, mikä se yksi lasku oli, että kun mä en tiennyt ja ymmärtänyt, että mikä se oikein oli. Silloin mä joudun hänet tunnustamaan, että kuule, miten meidän kävi, että se oli sakkolasku. Minä ajoin yli, opettaja sai sakon. Tämä asia rupesi minua puhuttelemaan valtavasti sitten jälkeenpäin, että minkälainen Jumala meillä on. Hänellä on valtuudet antaa anteeksi meidän rikoksemme, meidän syntimme. Ja hänellä on halu myöskin. Tällä poliisisetällä ei ollut valtuuksia, eikä ollut haluja, mutta Jumalalla on. Kiitos Jumalalle. Eikä siinä vielä kaikki. Se puhutteli minua, kun Raili sanoi, mikä lasku tämä on. Mä yritin sen salata. Tällaista sakkoa mä oon koskaan saanut. Jumala, tai emme voi salata mitään. Hän tietää, hän näkee meidät, tuntee meidät. Mutta kiitos Jumalalle, hänellä on valtuudet tänäkin päivänä antaa anteeksi. Hänellä on halu ilmestyä meidän elämäämme, vapauttaa meidät kaikista syntikahleista ja tottumuksista. Tämä jäi väkevästi puhuttelemaan tällainen asia, että minkälainen Jumala meillä on. Hän antaa anteeksi, hän armahtaa. Näin on tänäkin päivänä, me saamme iloita ja kiittää ja oikein ylistää lauluin ja soitoin häntä, joka on ristipuulla kantanut meidän syntimme, sairautemme ja hän armahtaa meitä tänä päivänä. Me olemme ihmisiä, jotka voimme tehdä virheitä joko tahattomasti tai tahallaan, mutta kun me tulemme hänen eteensä, hän armahtaa meidät. Hänellä on ne valtuudet ja hän haluaa kohdata jokaisen ihmisen. Me emme voi mitään salata häneltä. Hän tietää meidän elämämme tarkkaan ja on voimallinen ilmestymään ja auttamaan. Emme tänään, en halua jatkaa pitemmälle, näin hyvän konsertin jälkeen, niin meillä on paljon mietittävää näissä lauluissa, laulun sanomassa, jonka tänään olemme kuulleet. On ilo palvella elävää Jumalaa, joka tuntee meidät ja on armollinen meitä kohtaan. Me ihmiset olemme joskus armottomia, emmekä näe sitä valtavaa armoa, jonka Jumala on antanut ja kohdannut meitä armossaan. Me ihmiset emme ole niin nopeita antamaan anteeksi. Mutta hän on Jumala, Jeesus Kristus, joka armahtaa, antaa anteeksi. Tänäänkin, kun päätämme tätä musiikkijuhlaa, niin meillä on varmasti monia hiljaisia rukouspyyntöjä ja anomuksia. Me saadaan ne jättää Jumalalle,
pyytää Herraa, armahda minua, anna anteeksi minun virheeni, minun syntini ja kosketa minua pyhän henkesi voimalla. Ja kiitos Jumalalle, meillä on Jumala, joka kuulee meidän rukouksemme. Eikö se ole mahtava palvella tällaista elävää Jumalaa? Laulaa ja ylistää häntä. Kiitos Jumalalle. Me rukoilemme ja pyydämme siunausta toinen toisillemme ja itsellemme. Rakas taivaallinen Isä, me kiitämme ja ylistämme sinua tänä päivänä. Herra, kiitos siitä, että sinä olet armollinen Jumala. Sinä annat anteeksi meidän syntimme, kun me sinulta sitä pyydämme ja anomme. Herra, sinä tänäänkin näet meidät tässä kasvosi edessä. Kiitos Herra siitä, että sinun poikasi Jeesuksen Kristuksen, Jumalan pojan veri, puhdistaa meidät kaikesta synnistä. Herra, me saamme iloiten jatkaa matkaa ja Herra, sinä pidät meistä hyvän huolen. Herra, siunaa jokaista, joka tänään on saanut olla mukana tässä juhlakonsertissa, Herra. Kiitos, että siunaat jokaista ja sinä kuulet meidän rukouksemme, meidän huokauksemme. Olet voimallinen auttamaan. Herra, silloinkin kun me koemme kipuja tai sairautta, Herra, niissäkin tilanteissa sinä olet meidän kanssamme. Herra, jää siunaamaan tätä Luomahon kyläkuntaa ja koko tätä Alajärveä. Herra, sinä tiedät, mitä me tarvitsemme ja olet voimallinen ilmestymään ja auttamaan. Anna meidän kokea vielä voimallisen herätyksen ajan, jolloin monet saavat löytää sinut, Jeesus, pelastajana, syntien anteeksi antajana, vapahtajana. Isä, tätä me pyydämme poikasi Jeesuksen nimessä. Amen. Nyt on tullut sitten viimeisen laulun aika tältä erää. Soi sydämeni kiitosta. Mitäpä tässä muuta paljon voi sanoa? Kiitollisin mielin. Millä elän, niin nöyränä, millä mä lennöitä kuljen ja langenneen. Suojasin suoje, soin sydämeni kiitosta, kun kaiken anteeksi annoin. Soin sydämeni kiitosta, kun kaiken anteeksi annoin. Vai sirpale. Vaan murtunutta en soimaa, vain kuuntelen, nyt pelkään, en pelkää kättesi voimaa. Soi sydämeni kiitosta, kun kaiken anteeksi annoin. Soi sydämeni. Sydämeni
toi sydämeni kiitosta. Kun kaiken anteeksi annoin, toi sydämeni kiitosta. Kun kaiken anteeksi annoin, toi sydämeni kiitosta. Kiitos teille tästä ihanasta mukanaolosta.